kirjoittaa. Viimeisenä myöhäisenä on tämmöset Giant Rabbit, you know this shit. Hell yeah. Siitähän se lähtee. Yeah. Se on jopa lokki, kemmuru, baby, tieto potkii. Niin se potkii se Skodaa, niinku Karate Kid. Kuuntelet Jodaa. Se on jopa lokki niinku joko rakti mafia. Elikkä itse tehty meidän asia. Itse yritetty miljonäärirakennus kun Trumpilla. Pistää lisää punkkia kehiin. Eli niinku irokeesit esiin. Se on jopa lokki, se on niinku vesi ja kalat. Eli sulavaa yhdessä tietenkin. Tulee tänne bounceaa taas niinku vieteri. Eli tiedät oot kuunnelle se ennenkin. Se on jäbä joka kuunteli Public Enemy. En pienenä halunnut olla niinku Randy. MC halusi olla niinku Bun B. Eli niinku UGK, näin homma toituu. Joka kerta ei oo selvinpäin. Mä freestylit totta kai aina kuoseissa. Jopa lokki ei viihdy vuodeissa. Eikä nuoteissa muissakaan tuotteissa. On vaan hiljaa peperuskuoseissa. Yeah, onko joku rotimafia? Tiedät miten meikä viihtyy, meikä parittaa. Nää läpät eli hoidan tää helposti. Jopa lokki tiedät miten menen, ne on melkosi. Ne jutut mitä siihen kuuntelet ja kuulet. Ja tää ei oo niin helppo kun luulet. Etkä pääse siitä pakoon mitenkään, kun et pysy pystyssä yhtään pitempään. Se on Giant Rabbit ja tiedät mikä Giant kärähti. No totta kai se on Giant Strobo, jopo, megalomaaninen ja oho. Sitten tipahit etkä tajunnut mitä se on jopa lokki. Läpät aina kehissä pitää, siis kehissä. Niinku Joe hiton Frazier tai niinku Tysonin, mulla on mikrofoni. Eli siis moni voi siitä epäillä. Ja sit ne päätyy lattia lepäillä. Eli lepäilemään siis nukkumaan ja tiputtaa juttuja jotka ei oo kukkua. On vaan räppäri ja elän nätisti. Hommat hoitu voit sanoa mua läskisti. Mut tiedät miten se menee, tää on mun työ meikä syö. Ja mulla on vittu Cobra vyö, come on. On jopa lokki äänessä edelleen pidin tauon. Ja sitten